Disco. Sinne meni velkoja. No niin. Hei, lata, nyt, noin! No ei kai. Kyllä. Hei, lata, nyt, noin! Ai. No niin. Voi helvetti! No ei kai. Kyllä. Voi helvetti! Terve! Päivää, että oot pelimiehiä. Hiljaa! Että mä olisin mukaan varastanut 2 euroa. Aikamoista kiskontaa. No kun minä yritän pysytellä totuudessa. Ettes yhtään häpeä. 2 euroa. 2 euroa. Eiköhän tää asia nyt tullut ihan selväksi. No comments. Mitkäs noi? Aina. Mä oon hankkinut tällaiset onnen okulaarit. Meidän täytyy ruveta käymään täällä useammin. No mun pitää ruveta veikkaamaan sun kanssa kimpassa, jos voitot on tollassa. No paljon sä sitten yleensä oot voittanut? 2 euroa. Ei kovin usein tommosiin potteihin törrä. No Seppo, hei tää nyt oli pelkkää moukan tuuria. No niin Seppo. Hui saakeli! Anteeksi! No niin. Ja. No ei kai. Kyllä. Kunnon äijäilyä. Olutta, makkara, sauna ja sitten strutsi. Voi helvetti! Enhän mä enää pelaakaan. No, tää oli vasta alkulämmittely.